Ei ole mitenkään ihan tavallisinta se, että kestävyysjuoksija tekee näin paljon. Tulevaa hallikautta ollaan suunniteltu nyt vähän erilaiseksi tälle kaudelle. Käytävällä sattui tulemaan vastaan doping-testaaja ja se oli silleen, että no hei, Suomi tässä itse asiassa justiinsa etinkin. Leirielämä jatkuu. Jos viime vlogissa oltiin Pajulahdessa Alppimäen-leirillä 3 viikkoa, niin tällä kertaa ollaan nyt sitten Helsingissä Urheassa, mutta Alppimäen-leirillä niin ikään. Tervetuloa vlogiin. Mä oon aina ollut vähän laiska syömään salaattia, tai ehkä silleen varsinkin kotona kun on, niin tosi harvoin on silleen, että tulisi salaattia syötyä. Ja ehkä nimenomaan just sen takia, kun ei vaan jaksa sitten ruveta alkaa pilkkomaan sitä siihen ruuan kylkeen sitten. Mutta toi on jotain, mitä mä oon tällä kaudella koittanut nyt skarpata sitten, että tulisi aina syötyä sitten salaattia kanssa siinä ruuan kanssa. Että ainakin on niin kuin sanotaan, että ainakin paljon enemmän tullut syötyä salaattia tällä kaudella. Tuossa aamulla tein jo ensimmäisen VK tuossa matolla. Se siis muuten onnistui ihan hyvin, mutta kyllä vaan tuli hirveän kuuma tuossa matolla juostessa, että meinasi olla vaikea mitata noita laktaattejakin, kun oli niin hikiset sorvet, ettei mennä pysyä liuskat käsissä siinä. Mutta joo, nyt sitten iltapäivällisesti tunneliin. Ensimmäinen sarja tehty. Ihmeen matala oli laktaatti 2,7 vaan. Toisaalta fiiliskin on kyllä hyvä, että nyt sitten ehkä toiseen sarjaan koittaa saada sen, että löytää sitten kuinka kovaa uskaltaa juosta silleen, että pysyy se laktaatti edelleenkin siinä, missä se haluaa, mutta niin kuitenkin ajatuksena, että toiseen sarjaan lähdetään kiinnittämään vauhtia. Onnistuneen treenin jälkeinen raukee fiilis, niin kyllä tässä on sitä jotain, että kyllä tästä nauttii. Vaikka nyt eihän toi nyt ollut muuta kuin vaan tommonen perus VK-treeni, mitä nyt on tottunut tekemään, mutta kyllä se jättää hyvän fiiliksen, kun se saa vedettyä onnistuneesti maaliin. Oh my god, don't be right down. Ei ole mitenkään ihan tavallisinta se, että kestävyysjuoksija tekee näin paljon aitahyppyjä kuin mitä mä itse teen. Että itsellä tulee kuitenkin aika tasaisesti tehtyä. Mutta mä oon kokenut, että se on mulle tosi hyvä, kun se mun askel on ehkä just semmoinen, että se perustuu aika paljon tommoseen kimmoisuuteen. Nyt sitten tosiaan kun on tuolla aitahyppyillä herätelty kroppa, niin koetetaan sitten saada tuntumaan mahdollisimman helpolta tommonen 13-sekkainen satanen, että nyt voitte arvioida, että kuinka helpolta se näyttää.
my god, Topi Raitanen. Tänä aamuna pikkusen viivästä toi treeniin lähteminen, kun just kun olin tulossa tänne treenihuoneeseen juoksemaan, niin tuossa käytävällä sattui tulemaan vastaan doping-testaaja ja se oli silleen, että no hei, Suomi tässä itse asiassa justiinsa etinkin, että olisi testin paikka ja otettiin sinne sitten veri- ja virtsanäytteet ennen kuin pääsi treenaamaan. Ja mulla se on kyllä ollut silleen, että sanotaan 99% noissa testeissä ei ole kovin pitkään kestänyt ja se onkin sitten mun vakiovitsi aina heittää testaajille, että jos jotain mulle jää käteen tästä urheiluurasta, niin mä oon keskivertoa parempi kusemaan. Monelle kun sanoo, että on alppimäeleirillä, niin silleen, no ihan ymmärrettävästikin ei ole minkäänlaista käsitystä siitä, että millainen se huone sitten oikein on, missä ollaan ja eletään. Mutta siis ei se tämän kummempi ole, että tämä on oikeastaan ihan tämmöinen normaalin hotellihuoneen näköinen, että ei silleen ulkoisesti ei huomaisi mitään, että oltaisiin jotenkin erilaisissa huoneissa. Ainoa mikä sitten, kun täällä on tosiaan se koneisto päällä, niin täällä käy semmoinen aika kova pihinä ja pauke tuosta koneistosta. Ainakin itse on tykännyt silleen nukkua korvatulpilla. Tässä huoneessahan pitäisi olla vähintään 15 tuntia vuorokaudesta, että siitä alkaa tulemaan niitä hyötyjä. Ehkä semmoisia yleisimpiä kysymyksiä, mitä mulle on tullut, on se, että miten täällä saa ajan kulumaan. Ja ei mulla kyllä siinä ollut mitään ongelmaa, että hyvin kyllä saa päivät kulumaan. En mä tiedä, onko se sitten sitä, että on vaan niinku urheilijahommassa yleisesti tottunut vaan siihen, että treenien välissä ei tule hirveästi tosiaan muuta tehtyä, kun vaan sitten hengailtuu kotona, niin ei siinä silleen muutenkaan tulisi hirveästi silleen lähettyä minnekään kylle pyörimään sitten, vaikka ei täällä huoneessa tarvitsisi ollakaan. Toinen yleinen kysymys on sitten se, että miten mä koen sen eron siinä, että onko tämmöisellä alppimäeleirillä vai oikeassa vuoristossa korkean paikan leirillä. Niin siinä selkeimpänä erona on se, että tämä alppimäähuone tuntuu jotenkin aika paljon helpommalta. Mä veikkaisin, että se johtuu siitä, että tässä kuitenkin päivän mittaan tulee toistuvasti poistuttua tästä huoneesta siihen niin kuin normaaliin happipitoisuuteen. Tulin tekemään treenin tänne Leppävaaran Kameleontten halliin. Viimeisin muistohan täältä Leppävaaran stadionilta, niin sanotaan, että omissa urheiluhetkissä niin ei mahdu top 10, jos tää treeni sitten vaikka mahtuisi. Eka 10 kertaa 200 metriä. Ja sitten toista 10. Yeah. Sitten vielä yksi kovaa. Ei ollut mikään ihan paras päivävire. Ehkä varsinkin silleen, varmaan toi Alppimaja on se, mikä sitten just vaikutti tossa, että hengitys oli tosi silleen voimakasta ja just silleen pikkusen oli sen myötä semmoinen tahmeen tuntuinen fiilis, mutta kuitenkin sanoisin, että ei tossa niinku vauheissa silleen paljon jääty siitä, mitä mä toivoin silleen, että olisi ollut ihan semmoinen täydellinen suoritus tästä, että ehkä semmoinen niinku puolisen sekkaa ehkä olisi voinut toi jälkimmäinen sarja olla nopeampi. Viimeinen oli 24,2. Pitkästä aikaa tommonen 200, että juostiin oikeesti kovaa ja sitten vielä tuolla lyhyellä 200 metrin radalla, niin se melkein hirvitti tuossa kurvissa ja silleen, että vitsi tässä muuten mennäänkin sitten kovaa. Mutta siis sanoisin silleen, että ihan hyvin irtos toi viimeinen veto sitten kanssa. No en ole tämmöisiä aitakävelyitä tehnyt ennen, mutta ei ole toilta myöskään ensimmäinen kerta, kun tekee kävelyitä tai hyppyjä kuvitteellisilla aidoilla. Tää on itselle silleen ihan hauska, kun oltiin silloin muutamia vuosia sitten oikeastaan ensimmäisiä tyyppejä, jotka pääsivät käyttämään tätä alppitreenihuonetta. Ja sille aina tulee vähän jotain pikku updatea, että nyt tänä vuonna uutuuksia on toi leuanvetopaikka ja sitten myös toi tanko on tossa
uusi, mutta niin sen mä muistasin, että ekana vuotena esimerkiksi ei ollut edes peiliä tuossa niin vastapäätä tätä juoksumattoa, mikä niin on silleen, no tavallaan yksinkertainen juttu, mutta se tekee aika paljon mukavammaksi tuossa juoksumatolla juoksemisen, kun on edessä jotain liikettä, mitä seurata. Tulevaa hallikautta ollaan suunniteltu nyt vähän erilaiseksi tälle kaudelle, että aiempina vuosina ollaan nyt yritetty, vaikka hallikausi nyt lähtökohtaisestikaan ei ole mikään hirveän pitkä, niin ollaan koettu niihin viikkoihin, mitä se hallikausi kestää, niin koettu tunkea vaan niin paljon kisoja kuin vaan siihen suinkin saa. Ja se ei sille ihan rehellisesti sanoen ei ole tuottanut sitä tulosta, mitä ollaan haluttu. Niin nyt sitten tälle hallikaudelle ollaan ajateltu, että tulee jo kisattua hallissa, mutta teki sen hallikauden kuitenkin vähän silleen riisutumpana, että enemmänkin koittaisi vaan saada silleen 2-3 hyvää starttia, että se olisi vaan semmosena välitsekkauksena se hallikausi ja sitä kautta se palveli sitä kokonaisuutta paremmin sitten, että mennään sitä kohti, että kesällä pystyy sitten juoksemaan mahdollisimman kovaa. Ensi kesän arvokisana on EM-kisat Birminghamissa ja se on itselle totta kai se päätavoite tälle kaudelle ja tavoitteeksi on asetettu myös se, että pääsisi siellä EM-kisoissa sitten EM-finaaliin tonni vitosella. Mitä se vaatisi, että se on realismia kunnolla se EM-finaalipaikka tonni vitosella, niin se melkein vaatisi sen, että olisi ennätys sillä tasolla, että pääsisi sinne EM-kisoihin sillä suoralla tulosrajalla. Että suora tulosraja on siis niinkin kova kuin 3.33 ja 50. Se kaikkein optimaalisin tilanne olisi se nimenomaan, että pystyisi sillä varmistamaan sen paikan EM-kisoihin, juoksemaan suoran rajan ja sitten siitä asetelmasta olisi sitten myös hyvä lähteä tavoittelemaan sitä EM-finaalipaikkaa. Se vaatii kyllä tosi hyvää onnistumista tältä kaudelta, mutta kaikki koitetaan nyt tähdätä siihen. Taas on yksi tehty. Tänään on ollut vähän semmonen, väsyneen miehen tupla-VK-päivä, että ei ole ollut semmonen mikään ihan tuoreemman tuntunen kroppa, että selkeästi huomaa semmoista rasitusta kropassa ja ehkä myös huomaa silleen vähän henkisestikin, että semmonen tietynlainen kuorma tuntuu vähän tässä, että ei ole ihan semmonen kovin drive tavallaan lähteä tähänkään treenipäivään, mutta juoksu itsessään on tuntunut ihan hyvältä ja siihen on koittanut nimenomaan sitten keskittyäkin sitten. Että nyt sitten perinteinen tupla VK-päivän toinen treeni, eli taas 20 kertaa 400 metriä sitten VK40 ja menen samaan paikkaan tekemäänkin ne tonne Olympiastadionille. Taitaa itse asiassa blogille tullut jokainen tämän harjoituskauden VK-nelkku-setti nyt sitten ja jokainenhan niistä on tähän mennessä kulkenut silleen tosi hyvin. Nyt oli kyllä selkeästi ensimmäinen semmonen, joka tuntui aika väsyneeltä. Et kyllä siinä tosiaan näkyy vähän nyt kuorma alle. Mutta eipä se haittaa. Kyllä tässä kuitenkin tosiaan tämänkin treenin sai vedettyä silleen ihan kunnialla maaliin ja näin, vaikka oli vähän väsyneemmä tuntusta sitten tänään, että nyt tässä ei tosiaan ole enää paljon jäljellä, kun pääsee sitten taas palauttavalle viikolle ja koittaa tosiaan siinä sitten taas hommata takaisin tasapainoa. Mun alkuperäinen visio tälle videolle oli se, että tää on kaikkein selkein, kun tää päättyy siihen, kun mä lähden Urheasta sitten Jyväskylään päin, kun tehtiin tosiaan päätös, että mä teen viikon viimeisen kovan treenin vielä täällä Jyväskylässä sitten. Mut päädyin siihen, että kuvataan tää sittenkin videolle, koska täällä tää keli on tämmönen, että täällä on +1 astetta lämmintä nyt ja sataa tommoista
räntää, niin mä ajattelin, että jos nyt jollain pystyn itteni tähän paremmin motivoimaan, niin se, että jos mä tiedän, että tästä tulee kuitenkin kontsaa videolle, niin sillä nyt sitten ohjelmassa on tosiaan 200 metrin ylämäkiä nyt sitten täällä, että lähdetään tekemään. Joutuu tekemään treenin silleen, että sataa vettä tai lunta tai räntää tai ihan mitä vaan, niin tulee semmonen fiilis siinä vähän silleen, että vitsi, sataispa vielä vähän kovemmin ja enemmän, että tulisi oikein kunnolla fiilistä tähän treeniin. Mutta joo, kulki ihan ongelmitta nyt ja Treeni sitten jatkuu ensi vlogissa kohti niitä ensi kesän EM-kisoja ja paina tässä vaiheessa tykkäys, tilaa kanava ja nähdään siellä ensi vlogissa. Kippari kuittaa! Ollaan nyt sitten Helsingissä Urheassa, mutta Alppimäen-leirillä niin ikään. Tervetuloa vlogiin. Vitsi pyörittää.